Tervetuloa jälleen Kompas Sporttivatin pariin. Koronarajoitusten vuoksi olemme jälleen täällä Kuusankosken mediatalolla Seimaisin studiolla. Jakson aiheena on koripallo ja KV:n organisaatio-uudistus. Vieraana entinen huippupelaaja, nykyinen KV:n puheenjohtaja Sami Laaksonen sekä KV:n junioripäällikkö Reetta Piipari. Urheiluakatemian lajiesittelyssä on urheiluammunta, haastattelussa akatemiavalmentaja Jukka Jokinen ja Top Team-urheilija Viivi Kemppi. Tervetuloa Sami Sporttivartin pari, kiva, että pääsit paikalle. Kiitos kutsusta, oli mukava tulla. Lähdetään heti tiukalla kysymyksellä asiaan. Mitä KV:n julkistettu organisaatio-uudistus käytännössä tarkoittaa? No se käytännössä tarkoittaa sitä, että KV ry tulee jäämään junioreitten yhdistykseksi ja sitten aikuisten huippu- ja kilpaurheilu eriytetään. Eli molemmille, niin naisille kuin miehille, tulee omat osakeyhtiöt. Ja sitä kautta niin tavallaan se taloudellinen vastuu ehkä sit siirtyy, tai ehkä vaan siirtyy sinne, mutta käytännössä saman brändin ja niin kuin vanhojen toimintamallien kanssa varmasti niin kuin viedään asioita eteenpäin. Mitä käytännössä ihan henkilömäärien suhteen tämä tarkoittaa? Tuleeko junioreille oma organisaatio ja sitten tuleeko kolme organisaatio päällekkäin? No ei ne varmasti päällekkäin. Onhan meillä nytkin ollut se, että meillä on junioritoiminta ollut ja meillä on kaksi työntekijää, junioripäällikkö ja juniorivalmentaja siellä, plus sitten kaikki muut vapaaehtoiset valmentajat ja muut tausta ihmiset. Sitten sinällään se niin kuin organisaatio vaan eriytetään, että sinällään siihen henkilömäärällisesti ei tule tota muutoksia. Sitten varmaan miesten puolelle tarvitaan toimitusjohtajaa, ehkä myyntipäällikköä. Se pyörii varmasti niin kuin kahden ihmisen toimesta ja sitten naisten osuus on sitten ehkä enemmänkin talkootyyppisesti vietävä kokonaisuus, mutta en ole ihan varma niin kuin siitä vielä. Kiitos Sami. Tästä palataan sinun kanssa ja junioripäällikön kanssa myöskin keskustelemaan aiheesta lisää. Käydään tässä välissä urheiluakatemian lajiesittelyssä. Urheiluakatemian lajiesittelyssä tosiaan on urheiluammunta ja siellä Timo Pahkalan haastattelussa akatemiavalmentaja Jukka Jokinen ja Top Team-urheilija Viivi Kemppi. Niin, morjesta Viivi. Moi. Nyt ollaan täällä sulle tutussa paikassa Puhjonmäen Ilmaasen radalla. Ja täällä oot viettänyt vuosikausia aikaa ja treenannut ahkerasti. Niin nyt aamulla tänne aamuisin tulet kouluaikana ja nyt on tietysti alkaa sulla ole jo pitkällä akatemia-aika, mutta että mitä kaikkea tuohon aamuun kuuluu, kun tänne sitten jo aamun aikaiseen tulet? Akatemiaharjoitukset on myös yhtä monipuolisia kuin normiharjoitukset, että jos joku osa-alue on niin kuin kehityksessä vähän jäljessä, niin sit panostetaan siihen ja välillä lepoviikolla on sit omatoimisia harjoituksia, että käy vaikka kävelemässä. Urheiluammunta on aika kuitenkin erikoinen laji ja se, miten siihen yleensäkin päätyy, niin mitä se sun kohdalla, niin miten sä päädyit urheiluammunnan pariin? Me mentiin perheen kanssa ampumaradalle ja sitten siellä innostuin isän kanssa ottamaan vähän sellaisia pikkukisoja ja sitten löydettiin ilmoitus tuosta ampumakoulusta, missä Jukkakin sitten on ollut ohjaajaa ja siitä sitten Jukankaan on jatkettu eteenpäin. Tuossa heinäkuussa on tulossa olympialaiset Tokiossa ja nehän siis siirtyi vuodella, niin kuin tiedetään. Mites, onko sulla vielä mahdollisuus nousta Tokion koneeseen ja vai onko katseet käännettyä sinne Pariisiin 3 vuoden päähän? Me ollaan aina Jukan kanssa niin ajateltu Pariisiin, että tavallaan Tokio unohdettiin jo heti siinä alussa. Miten suosittelisit urheiluammuntaa? Minkä takia se kannattaa aloittaa harrastus? No mä oon itse ennen urheiluammuntaa harrastanut kuitenkin monia eri lajeja, mutta niin kuin heti kun pääs ampumakouluun ja sit siitä eteenpäin, niin se oman kehityksen seuraaminen ja sen näki niin selvästi, niin se on niin kuin motivoinut tosi paljon mua jatkamaan. No niin, edelleen ollaan täällä Puhjonmäen Ilmaasen radalla ja nyt tein haastatteluun. Tuli Jukka Jokinen. Tervetuloa. Kiitos. Kuvailisitko vähän näitä harjoitteluolosuhteita täällä? Miten
urheiluampuja, pystyykö hyvin harjoitella tää Kouvolan seudulla? Kouvolassa on varmaan Suomen yhdet parhaimmista harjoitusolosuhteet, niin sisäradat kuin ulkoradat. Että sisäratoja löytyy useampi, 3-4 kappaletta, ulkoratoja saman verran. Ja sähköistys on käynyt niin kuin hyvin niin kuin kaikille, että alkaa olla niin kuin elektroniset taulut joka radalla. Täällä on 28 ja Myllykoskella on 10 kunta, Kouvolassa on 10 kunta. Eli ei jää olosuhteista kiinni? Ei jää olosuhteista kiinni, että ne on ihan Suomen huippu. Mitenkä näet, että nähdäänkö tulevaisuudessa uusia viivikemppejä ja miten tämä jatkuvuus on täällä huolehdittu? Jatkuvuus on ihan varmasti, jos ollaan valmiit tekemään kovasti töitä. Se ei tule ilman, että siinä joutuu tekemään niin kuin valmentaja, niin kuin se urheilijakin, niin ihan täyspäiväistä hommaa. Tietysti opiskelun ohella. Se on kovaa touhua. Mites sitten nämä nyt olympiakarsintaturnaukset on menossa myös urheiluammunnassa ja niin mites sitten erityisesti niin just nimenomaan urheiluammunta niin kuin lajina, että minkälainen systeemi siinä on tänne Tokioon niin kuin? No niin, olympiapaikkoja jaetaan kansainvälisissä kilpailuissa. Ja nyt on tullut uutena sellainen Euroopan olympiakarsinta, missä on 50 paikkaa. Muistaakseni 50 paikkaa. Ja sitä kautta niin kuin maailmankapit, Euroopan mestaruuskilpailut, tällaiset vastaavat isot kansainväliset kilpailut on paikkoja. Sitten on myös niitä villikorttipaikkoja, joku 12 kappaletta. Haasteellista varmaan päästä Suomesta haasteellista, sinne. Tosi haasteellista päästä. Pienet harrastajamäärät Suomessa ja kuitenkin taitavia urheilijoita on paljon. Kiitos paljon Timo, Jukka ja Viivi. Tänne Seimasin studiolle pöllähti transporterilla tai teleporterilla KV junioripäällikkö Reetta Piipari. Oikein paljon tervetuloa. Kiitokset. Reetta, Kouvottarien matka tässä Koodisliigassa katkesi tuohon puoliväliin tällä kaudella. Mitä tämä tarkoittaa naisten joukkueen tulevaisuudelle? Joo, vähän ehkä katkerasti tosiaan katkesi aikaisemmin kuin mitä ehkä oltiin ajateltu, mutta toivottavasti saadaan rakennettua hyvä niin kuin organisaatio kautta muutenkin joukkue myös ensi kaudeksi, enkä usko, että siinä on niin kuin sinänsä mitään ongelmia. Että kuitenkin naisurheilu näyttää ihan niin kuin positiiviselta myös täällä suunnalla. Onko naisille jo pelaajasopimuksia tehty seuraavalle kaudelle? No niistä varmaan lisätietoa piakkoin. Ei saatu skuuppia tähän lähetykseen. Ei vielä. Sami, miten tulevaisuus nyt kun on korona-aika ja seurojen talous koetuksella, niin nähdäänkö ulkomaalaisvahvistuksia vähemmän tulevilla kausilla? Toivon mukaan. Siihen suuntaan ehkä tämä kehitys menee, se ei välttämättä ole pelkästään koronan niin kuin vuoksi, vaan ehkä se suuntaus on siihen, että yrittäisiin vähentää sitä ainakin miesten puolella ehkä kolmeen, toivon mukaan kahteen jonain päivänä, mutta varmasti ensi kausi tulee näyttää niin kuin paljon, ja tämä korona heijastuu myöskin sinne, että mä luulen, että moni joukkue miettii, että kannattaako tästä tilanteesta neljää ottaa. Kouvosta ei pysty vielä sanoa, onko 3 vai 4, sitä ei ole vielä lyöty lukkoon. Mitä olet itse henkilökohtaisesti mieltä, millaiset ulkomaalaisvahvistusrajoitukset pitäisi olla? No sehän on käytännössä tämmöinen niin kuin herrasmies-sopimus, että periaatteessa näitä ulkomaalaispelaajia ei voi niin kuin ehkä rajoittaa EU-näkökulmastakaan, mutta kyllä mä itse suosisin 2-3 vahvistusta. Totta kai se riippuu paljon myöskin siitä harrastajan määrästä, että paljon se tulee niitä pelaajia. Ja se valitettavasti, että kilpailu on kova monessa lajissa ja se heti näyttäytyy myöskin siitä, että riittääkö meille pelaajat. Ja se kysymys on hyvin pitkälti siitä. Olet varmaan nähnyt dokumenttielokuvan Täynnä tarmoa, mikä kertoo tästä ajasta. Olen nähnyt. Toivottavasti ei enää siihen Joo, ikinä toivottavasti mennä. Toivottavasti ei tarvitse mennä, mutta ihan legendaarinen juttu. Kyllä. Mitä Reetta, miten ulkomaalaisvahvistukset naisten joukkueessa, onko tulevaisuus siellä sama kuin miehissä, että vähenemään päin? No varmasti joo, koska kyllähän meillä nytkin muutama joukkue pelasi niin kuin tälläkin kaudella, kuluneella kaudella ilman ulkomaalaisvahvistuksia. Ja
meilläkin mentiin vaan kahdella. Mutta ainakin tällä hetkellä niin kuin naiskoripallossa niin ongelma on se, että meillä ei vaan ole pelaajia, varsinkaan pääsarjatasolla. Et itse toivoisin, että ainakaan joukkueen määrin sarjoissa ei nosteta, koska tällä hetkelläkin suomalaiset pystyy aika paljon niin kuin pelaamaan sen rahan kanssa, että he pystyy niin kuin pyytämään vähän enemmän kuin ehkä on niin kuin taas sen arvoisia. Mut itsekin näkisin mieluummin, että se olisi ei ainakaan yhtään enempää kuin nyt, mitä se kolme on. Et mun mielestä ihan hyvin niin kuin kahdellakin pärjää. Tästä pääsemmekin sujuvasti sitten, että millaiselta oma juniorituotanto tällä hetkellä näyttää. Että onko korona esimerkiksi vaikuttanut pelaajamääriin siellä junioripuolella? No on satunnaista. Kyllä meillä muutamia niin kuin lopettaneita siellä junioripuolellakin on. Ja toki sit sellaisia, ketkä niin kuin pitää taukoa nyt, koska korona ja saattaa olla riskiryhmäläisiä perheessä. En näe, että se nyt niin kuin toistaiseksi ihan hirveetä niin kuin lovee meille vielä on tehnyt, mutta et jos tämä kovinkin pitkään jatkuu, niin ihan varmasti tulee pelaajia tippumaan mukaan. Sami, olet julkisuudessa sekä arvostellut että myös kiittänyt kaupungin toimintaa tämän koronan aikana. Nyt päästään ehkä yhteen sinun lempiaiheesta. Minkälaisen arvosanan nyt annat kaupungin ja ehkä valtiovallankin toimille? Niin sehän pitää muistaa, että eihän tämä helppo tilanne ole. Kyllä. Siitä pitää antaa tunnustus kaikille, että kaikki varmaan yrittää parhaansa ja yrittää taistella tämän asian tiimoilta, että siitä ei ole missään tapauksessa niin kuin kysymys, että kaikki on tehnyt varmasti parhaansa ja en kadeni yhtään ihmisiä, jotka joutuu näitä päätöksiä niin kuin tekemään. Totta kai silloin aikoinaan, kun tämä tuli aika nopeasti tämä korona ja tuli nämä rajoitukset päälle, ja tavallaan siinä ehkä unohtui tietynlainen niin kuin keskusteluyhteys ja tietynlainen niin kuin tiedottaminen ja jalkautuminen sinne kentälle, et vähän niin kuin keskustelu. Meilläkin oli vähän siinä marraskuussa se iso Tykkimäki-turnaus tai Kouvot-turnaus, mikä se nykypäivässä on. Ja se vaikuttaa meille niin kuin taloudellisesti tosi isolta. Ja sitten yhtäkkiä kuullaan, että kaikki salit on kiinni. Ja nämäkin on sellaisia asioita, että näitä ehkä vähän paremmalla keskustelulla niin oltaisiin voitu sitten ennakoida ja varautua niin kuin etukäteen siihen. Et käytännössä on aluksi varmaan vähän tällainen niin kuin tiedotus, ongelma, keskusteluyhteyden avaaminen, mutta mä uskon, että se kaupungillekin, niin kuin se valtiollekin tuli tosi nopeasti se tilanne käsiin ja silloin varmasti on se, että ei ehdi ihan kaikki osapuolia niin kuin kuuntelemaan, mutta mekin liikutetaan kuitenkin aika paljon lapsia, niin se on kuitenkin siellä merkittävä asia. Mitäs Preetta, kun olet junioripäällikkönä, nimenomaan siis koripallon junioripäällikkönä, niin koripallohan vaatii siis tiettyjä olosuhteita, sitä ei voi harrastaa ihan missä vaan, niin onko joutunut keksimään tällaisia uusia valmennusmetodeja, onko ulkoharjoitukset esimerkiksi, onko se realismia? No on ja sitten toki valmentajat on joutunut paljon tekemään töitä, että on saatu niin kuin omatoimiohjelmia ja näin mutta ja tietysti se, että nyt varsinkin kun mennään pienryhmissä, niin vaatii sitten jonkunnäköistä suunnittelua, että saadaan valmentajat riittämään ja salit riittämään ja aika riittämään niin kuin kaikille, ketkä tällä hetkelläkin saa harjoitella. Että kyllähän tämä niin kuin meitäkin on työllistänyt aika runsaasti. Tästä päästäänkin sujuvasti sitten olosuhteisiin. Eli tämä monitoimihalli on ollut aika usein keskusteluissa. Onko koripallolla Kouvolassa mahdollisuutta kehittyä ilman uutta monitoimihallia? Ei ole. Selkeä hyvä vastaus. Ei se vaan ole niin kuin mahdollista. Että okei, me voidaan aikaksi keskustella tästä koripallon niin kuin aspektista, mutta mä näen monitoimihallin paljon muunakin kuin pelkästään koripalloareenana. Mutta kyllähän se on selkeää, että jatkiareena, vanha Mansikkaaho tai nykyinenkin Mansikkaaho, niin kyllähän se on tullut tiensä päähän. Et siellä ei vaan yksinkertaisesti pystytä kehittämään tapahtumia, ei pystytä lisäämään yritysmyyntejä, ei ole aitioita, ei ole ajanmukaisia saniteettitiloja, kahviotilat on pieniä ja se on vaan valitettavaa, että kehittyminen siinä suhteessa ei ole mahdollista. Minkälainen olisi sinun konkreettinen ratkaisu tähän monitoimihallin ongelmaan? Pitäisikö se rakentaa nyt heti vai sitten kun on rahaa vai? Velaksen on hyvä rakentaa. Kerro joku konkreettinen esimerkki, miten tämä homma ratkaistaan? No kyllähän mä niin kuin peräänkuluttaisin, mä olen sitä monessa foorumissa ehkä sanonutkin, että nythän me hyvin pitkälti katsotaan hankkeita niin kuin
laput silmillä vaan tiettyä hanketta. Ja se poliittisesti menee myöskin eteenpäin, että minä itse koen, että esimerkiksi kirjasto on minulle tärkeä asia, tai minä koen, että teatteri on tärkeä asia, tai minä koen, että koripallo on tärkeä asia. Ja mun mielestä niin meidän kannattaisi niin pikkasen rikkoa näitä rajoja siinä suhteessa, että monitoimihalli ei pelkästään tarkoita niin urheilun monitoimihallia, vaan miksi me voitaisiin niin miettiä sitä, että se halli palvelisi niin kulttuuria kuin urheilua, mahdollista uimahallia, kirjastoa, teatteria, you name it -periaatteella, jolloin me puhuttaisiin vähän isommasta rajoja rikkovasta kokonaisuudesta, jota ei välttämättä täällä Suomessa edes ole, että ne saataisiin niin teatteria ja urheilupaiskaamaan esimerkiksi kättä. Ja nyt kun meillä tulee tämä tavallaan niin kuin urheilulukio tulee, niin me tarvitaan joka tapauksessa niin kuin monitoimihalli siihen. Me saadaan nuoret kirjastoon siihen samaan ympäristöön, jolla olisi niin kuin tällainen kasvatuksellinen, opettavainen ja urheilullinen näkökulma. Et kyllähän meidän pitää ehdottomasti, niin kuin, tai pitäisi miettiä sitä vähän laajemmalti kuin vain tiettyä hanketta. Ja sitä, että lähdetäänkö me nyt korjaamaan jotain vanhaa rakennusta, jossa mun mielestä ei ole niin kuin mitään järkeä. Mitä Reetta, olisiko tässä junioriurheilun ja sitten kulttuurin tällainen yhteenliittymä, olisiko se sinun mielestä mahdollinen? No kyllä näkisin, joo, että mun mielestä se on niin kuin esimerkiksi itse Jenkeissä opiskelleena, niin siellähän ne periaatteessa kaikki omalla tavallaan niin kuin tuodaan yhteen just niin kuin tätä kautta, ja se olisi taas jonkunnäköinen uusi mahdollisuus, ja just niin kuin Sami sanoi, että kun sellaista missään ei niin kuin täälläkään ole, niin me voitaisiin kerrankin olla jossain niin kuin edelläkävijöinä, mikä olisi aika hienoa myös. Sami, olit aika suuressa roolissa, kun tämä korisliiga ei suljettu, mutta tuli päätös kuitenkin, että tällä kaudella yksikään joukkue ei tipu. Siitä varmaan moni seuraa sinua kiittänyt. Miten tämä prosessi tällä hetkellä etenee, että tuleeko joku lisenssimenettely vai onko kaikilla seuraavalla ylipäätään taloudellisia mahdollisuuksia jatkaa? Niin, tämä on hyvä kysymys. Ainahan siellä on tämä liigalisenssiprosessi, joka on aina niin kuin toukokuussa, ja siinä käytännössä katsotaan näitä taloudellisia realiteetteja. Nythän tämä päätös oli se, että kukaan ei tipu urheilullisesti, joka sitten mahdollisti ainakin meidän Kouvossa tietynlaiset toimenpiteet tämän koronan aikana, ja se oli niin kuin, se käytännössä pelasti seuran. Ja mä uskon, että monella seuralla tulee olemaan haasteita täyttää ne taloudelliset vaatimukset, jotka liitto tässä liigalisenssissä niin kuin asettaa. Ja voisin kuvitella, että ehkä jopa yksi seura saattaa niin kuin tippua sarjasta. Saadaanko skuuppi tähän lähetykseen? No en tiedä, mutta jos katsotaan tietynlaisia verottajan tietoja sun muita, niin siellä saattaa olla vaikeuksia, mutta you never know, erilaisia pelastusoperaatioita tässä on itse kukin nähnyt, että siellä voi hyvinkin tapahtua niin kuin ihme pelastumisia, mutta kesäkuu näyttää sen, että ketkä kaikki liigalisenssin saa. Ja ykkösdivarista voi jopa yksi joukkue vielä nousta, eli ensi kaudella voi olla jopa 13 joukkuetta sarjassa. Ennen kuin lopetellaan, niin Reetalle vielä viimeinen kysymys. Mikä nyt tuossa vähän sivuttiinkin pelaajamääriä junioripallolla, niin mikä on tällä hetkellä juniorikoripallon tulevaisuus Kouvolassa? Lyhyesti sanottuna, helppo kysymys. Helppo kysymys, joo. No vanhemmat ikäluokat meillä on aika pieniä, mutta että sitten taas niin kuin siellä nuoremmat ikäluokat niin on aika isoja ryhmiä. Toivottavasti saadaan sitä koko ajan kasvatettua. Toki niin kuin Sami tuossa taisi aikaisemmin jo sanoakin sitä, että aika kova kilpailu täällä varmasti lajien kesken on kaikin puolin saada niitä junioreita niin kuin mukaan, mutta ainakin toistaiseksi näyttää ihan valoisalta ja toivottavasti niin kuin pysyykin sellaisena. Ja tärkeää tosiaan olisi saada nämä nyt suuremmat ryhmät ja nuoret pysymään mahdollisimman pitkään mukana. Joo, ja tässä on hyvä puoli se, että koripallohan on vähän tällainen niin kuin myöhään heränneiden laji. Eli käytännössä jos jää pois jääkiekosta tai jalkapallossa ja on siellä tehnyt kaikenlaisia asioita nuorempana ja siellä tehdään hyvää työtä, niin meille voi tulla esimerkiksi 12-vuotiaana, 13-vuotiaana vielä hyvin mukaan. Se on myös yksi sellainen asia, mihin me niin kuin yritetään keksiä keinoja, että me saataisiin näitä niin kuin pelaajia, junnuja mukaan, jotka on jättänyt toisen lajin kesken. Sami, sinulla on vielä tällainen käsi sydämellä kysymys, jos saataisiin se skuuppi tähän lähetykseen mukaan. No. Jatkatko Kouvoissa, jos jatkat, niin missä roolissa? Kyllä mä varmaan jatkan. Äsken oli vielä epävarmaa. Mutta tämä oli lupaus sinne. Joo, kyllä mä jatkan, mutta mennään sitten. Että mä olen nyt tämän Kouvot ry:n
jätän taakseni. Ja toivottavasti kaikilla on hyvä mieli asioista. Ollaan saatu seura niin kuin pelastettu ja on varmasti parhaassa kunnossa kuin pitkään aikaa. Mutta mun tiet varmaan lähtee sit sinne miesten edustusjoukkueen kuin tämän meidän korikouvojen tulevan Kouvot Akatemian puuhiin. En osaa sanoa vielä mikä se rooli on, mutta eikä mut siellä nähdä tavalla tai toisella. Hyvä. Toivottavasti näin. Kiitos paljon Reetta ja kiitos paljon Sami tästä vierailusta Sporttivalossa. Tsemppiä molemmille sekä miesten että naisten että koulujen organisaation uudistukselle. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon kaikille katsojille ja erityisesti vielä meille vieraille. Sporttivartin seuraava jakso perjantaina 23. huhtikuuta kello 16. Katsotaan, saadaanko silloin kuvaukset jo tehtyä siellä Tompan sohvalla. Ohjelmasta voi antaa palautetta CityMedia Facebookissa ja sähköpostilla osoitteeseen sporttivarttikouvola@gmail.com. Pysytään terveenä ja nähdään Sporttivartin parissa. Moi moi!